Niin tällä kaudella on käynyt niin tähän mennessä, että Veini Vehviläinen on huomattavasti enemmän torjuntavastuuta lopulta saanut. Onko ollut valmennusjohdolle yllätys, kuinka vahvasti Vehviläinen on heti tuon paikkansa ottanut? No totta kai Veini otteet on ollut yllättänyt meidätkin. Ja totta kai ollaan tiedetty se lahjakkuus, mikä hänessä on ollut. Ja sillä lailla Veini heti kun on tullut meille, niin otti niinku haasteen vastaan ja harjoittelu tosi hyvin koko syksyn ja sitä kautta sitten ottanut pala palalta niin kuin peliminuutteja itselle enemmän. Hän on aina lahjakkaan, hänet on tunnettu, mutta vähän välillä ollut tietenkin uraa erittäin nuori vielä, mutta muutamia sellaisia notkahduksiakin on uraan mahtunut. Kuinka paljon te olette käyneet myös tuota henkistä puolta hänen kanssaan läpi? No totta kai se on päivittäistä valmentajan ja pelaajan välistä keskustelua ja sitä kautta siellä tulee näitäkin asioita, otetaan huomioon ja keskustellaan, mutta enemmänkin mä näen sen nuoren urheilijan juttu on se, että hän hoksaa, mistä niin kuin urheilimisessa on kysymys ja urheilija minä olen ottanut nyt Veinistä niin kuin vahvaa otteen ja hän tekee päivittäin laadukkaasti töitä oheisissa ennen harjoituksia ja jääharjoitukset tekee tosi laadukkaasti ja myös sitten kaikki nämä levot ja ruokailut ja kaikki tämmöiset pienet asiat on niin kuin hoidettu jämäkämmin kuin aikaisemmin. Mitkä kokeneena valmentajana näet tällä hetkellä Veinin ne suurimmat vahvuudet tuossa torjuntatyöskentelyssä? No eiköhän kiekkokontrolli on hänen vahvuus ollut aina. Nyt sitten se fyysinen olemus on koko ajan päivittäin vielä vahvistuu tuossa ja mikä mahdollistaa sitten sen liikkumisen jäällä. Tänä päivänä maalivahin liikkuminen on tosi monipuolista, että pitää pystyä liikkuu jäissä erittäin hyvin ja jäistä nousta ylös nopeasti ja löytää se oikea sijoittumispaikka, mistä saa tehtyä kontrollitorjunnan ja näillä asualueilla hän on mennyt paljon eteenpäin nyt. No siellä on 10 vuotta kokeneempi Jussi Rynnäs nälkäisenä tietenkin odotellut ja muun muassa tänään on torjuntavuorossa ja minkälainen se asetelma on varmaan aika nälkää täynnä. Rynkky siellä on odotellut. No joo, totta kai, että kyllä Jussi on tehnyt hyvin hommia tuossa ja tietysti hänellekin vähän odotettua haastavampi tilanne, mitä niin kuin ennen kautta odotettiin, mutta he tekevät hyvin töitä yhdessä ja tekevät paljon oheisia yhdessä, maalivahtispesiaalijuttuja ja tämmöisiä näin. Heillä on hyvä meininki siinä ja molemmille varmasti riittää hommia tässä niin kuin loppukaudessa.